Hyvää päivää. Nimeni on Seppo Koskivuori. Toimin Tekalemetillä tuotepäällikkönä ja tällä videolla näytämme teille, miten vaihdetaan Spinin Master Gearillä automaattivaihteistoon öljyt huuhtelemalla, eli auto käy koko aika ja näin saadaan kaikki öljyt vaihdettua. Seuraavassa käymme hieman läpi laitteen ominaisuuksia ja mitä siitä tulee kaupan mukana. Eli ensimmäisenä, jos katsotaan, tässä edessä näkyy 2 painemittaria. Nämä näyttää baareina menevän ja tulevan öljyn paineen. Sitten täällä alhaalla näkyy 2 lasiputkea, jossa on taustavalo. Tästä voidaan silmämääräisesti havainnoida, minkä väristä öljy on, eli vanha öljy ja uusi öljy. Laitteessa on suomenkielinen ohjelma ja meillä on periaatteessa 2 ohjelmaa. Meillä on automaattinen ja manuaalinen. Ja näiden ainoa ero on se, että manuaaliohjelmassa ohjelma pysähtyy siinä kohtaa, kun vaihdetaan vaihdelaatikon suodatin. Automaattiohjelma menee koko prosessin läpi loppuun saakka. Ja kun huoltotyö on tehty, voidaan ottaa myös tuloste erillisellä printerillä. Laitteen takana on kaappi, mistä me saadaan tankit näkyviin. Eli täällä on 2 tankkia, 30 litraa kappale. Molemmat on vaan päällä. Vasemmanpuolimmainen on vanhalle öljylle ja oikeanpuolimmainen on uudelle öljylle. Tässä on huomioarvoista myös se, että tänne uuden öljyn tilaan käy esimerkiksi Castrolin, Mobilin, näiden päämerkkien tankit suoraan. Eli ei tarvitse erikseen kaataa sitä öljyä tuonne tankkiin, vaan heittää sen pöntön tonne ja letkun kiinni. Kaikissa huolloissa käytämme aina Forte tuoteperheen tuotteita. Eli tässä tapauksessa meillä on ATT, eli Automatic Transmission Treatment. Tämä on vaihteiston hoitoaine, joka jää sinne vaihteistoon, estää vaahtoontumista, herkistää ventteleitä ja näin poispäin. Eli se hoitaa vaihteistoa ajon aikana. Tämän lisäaineen pystyy lisäämään laitteeseen kätevästi laitteen sivussa olevan pullon avulla ja silloin me saadaan se siististi sinne vaihteiston sisälle. Täyttömäärä on noin 2% vaihteiston tilavuudesta. Laitteen mukana tulee vakiotoimituksessa aika kattava lisävarustesarja, eli meillä on kumiletkut, millä päästään yleensä japanilaisiin. Sitten meillä on erilaiset adapterisarjat ZF:ään, pääosaan merkkeihin. Lisäksi meillä on myös sitten nailonputket, eli tällä me voidaan vaihtaa myös öljyt mittatikun kautta. Ja sitten sokerina pohjalla netti, tietokantapääsy Spinin tietokantaan, mistä saadaan sitten tietoa vaihdelaatikon öljynvaihdosta plus sitten mukautuksesta ja muusta per auto. Seuraavaksi liitämme auton kiinni Spiniin. Laitteen liitäntäkaapelit tai letkut on noin 2,5 metriä, eli silloin voidaan auto nostaa nostimellakin näin ylös niin kuin se nyt on. Näissä on pikaliittimet ja täällä me nähdään jo Volvossa, mä oon laittanut valmiiksi nämä adapterit, mitkä löytyy sieltä Spinin tietokannasta. Ja sitten vaan pikaliittimet autoon kiinni, se on siinä. Tämän jälkeen laitetaan auto käyntiin ja katsotaan, että öljy lähtee virtaamaan. Seuraavassa aloitamme sitten huoltotyön. Käytämme tässä Volvossa nyt automaattiohjelmaa, koska Volvossa jos suodatinta, niin suodatinta ei tarvitse vaihtaa. Eli ohjelmaan mennään sisälle päävalikosta painamalla Enteriä. Otetaan automaattiohjelma. Automaattiohjelmassa ensimmäinen valikko kysyy, käytetäänkö puhdistetta. Eli meillä on laitteen sivussa on lisäainepullo, millä me voidaan laittaa vaihteiston pesuaine sisälle. Tässä Volvossa me ei sitä käytetä tällä kertaa. Sitten seuraava valikko, se kysyy pesuajan. Ja nyt kun meillä ei ole pesuainetta siellä, niin mä panen sen 0. Tähän voi laittaa mitä haluaa. Yleensä pestään puoli tuntia, 45 minuuttia, riippuu vaihteiston likaisuudesta. Ja sitten viimeisenä vaihtoehtona se kysyy öljymäärän, kuinka paljon öljyä vaihdetaan. Ja tämä on Volvossa, niin semmoinen 10 litraa pitäisi riittää. Painan Enteriä. Ja sen jälkeen mä siirrän kursorin tuonne Go-kohtaan ja painan Enteriä, niin ohjelma lähtee menee eteenpäin. Se neuvoo koko ajan ruudussa, eli pesun aikana meillä olisi auto ollut käynnissä. Ja nyt se lähti vaihtaa öljyä ja käskee laittaa auton käyntiin ja vaihde P:lle. Eli nyt laite vaihtaa öljyä, se ottaa vanhaa öljyä pois 2 desiä ja sen jälkeen lisää 2 desiä uutta öljyä, eli se pitää sen koko ajan 2 desin ikkunassa. Näin varmistetaan se, että muunnin ei käy koskaan kuivana. Toiminto on automaattinen, eli mä ilmoitin 10 litraa vaihtomääräksi, se vaihtaa 10 litraa ja pysähtyy siihen. Laitteen etuosassa me nähdään näistä näköputkista, mitä tapahtuu. Eli meillä menee punaista, puhdasta öljyä vaihteistoon
ja sieltä tulee vanhaa mustaa öljyä tankkiin pois. Ja vaihtotyö on silloin täydellinen, kun nämä molemmat putket on samanväriset, eli silloin öljy on vaihtunut kokonaan. Asetuksessa laitoin 10 litraa vaihtomääräksi, nyt on mennyt 9,8, 9,9, 10. Tämän jälkeen laite jää tähän odottamaan käyttäjän toimenpiteitä ja ilmoittaa äänimerkillä, että vaihto on mennyt läpi. Ja vaihteiston lämpötila on nyt 43 astetta ja täältä me voidaan etuseinästä todentaa, että putket on samanvärisiä, eli vaihto meni 100% läpi, eli kaikki öljy on nyt vaihdettu. Automaattivaihteiston öljyn jälkeen on aina tehtävä niin sanottu vaihteiston mukautus, joka käytännössä tarkoittaa mukautusarvojen nollausta, eli vaihteisto alkaa taas oppimaan vaihtopisteitä ja täyttömääriä. Mukautuksen voi tehdä helposti esimerkiksi Texan diagnostointilaitteella. Meillä on pieni OPD-palikka, nämä on radioyhteydessä toisiinsa, eli tällä se onnistuu helposti suomenkielinen ohjelma. Vaihteiston öljyvaihdon jälkeen aina tulee tarkistaa vaihteiston öljytaso valmistajan ohjeiden mukaisesti. Kiitämme mielenkiinnostanne. Lisätietoja saatte myyjiltämme sekä myös nettisivuiltamme eli www.tekalemit.fi.